Moi. Tällä viikolla eduskunnassa on keskusteltu aivan kummallisesta aiheesta. Eli siitä, että pitääkö Suomessa laittomasti oleville ulkomaalaisille maksaa samanlaista sosiaaliturvaa, eli käytännössä toimeentulotukea, kuin maassa täysin laillisesti oleville ihmisille, ulkomaalaisille tai kantasuomalaisille. Keskustelu on tullut ajankohtaiseksi sitä kautta, että kuten tiedämme, viime vuonna maahamme tuli yli 30 000 turvapaikanhakijaa ja näistä moni näköjään saa kielteisen ratkaisun. Meillä ei kuitenkaan ole palautussopimusta esimerkiksi Irakin kanssa, joka tarkoittaa sitä, että me emme pysty laittamaan tätä käännytystä täytäntöön ja me emme pysty pakottamaan ihmistä palaamaan kotimaahansa. Näin ollen meillä tulee olemaan ehkäpä satoja sellaisia ulkomaalaisia, jotka eivät vapaaehtoisesti palaa kotimaahansa kielteistä päätöksestä huolimatta, vaan vastoin Suomen lakia jäävät siis laittomina Suomeen. Kysymys on ajankohtaistunut myös sitä myöten, että Yleisradion uutiset uutisoi suunnilleen otsikolla, että tiedätkö, että nämä hylkäävän päätöksen saaneet saavat toimeentulotukea. No, minäkään en sitä tiennyt eikä kukaan muukaan, koska eihän voi olla niin, että laittomasti maassa oleva saisi saman sosiaaliturvan, saman toimeentulotuen, saman tavanomaisen toimeentulotuen kuin laillisesti Suomessa olevat ihmiset. Niinpä olen osallistunut keskusteluun ja todennut, että tällaisten ihmisten kohdalla, jotka meidän oikeusjärjestys on todennut, että heidän oleskelulleen Suomessa ei ole mitään laillista perustetta, tällaisten ihmisten kohdalla meidän oikeusjärjestys tietysti edellyttää ja olettaa, että lähtevät ensitilassa pois Suomesta. Näin ollen heille kuuluu kyllä tämmöinen välttämättömin apu, sanotaan nyt riittävä ravinto, tarpeelliset lääkkeet, katto pään päälle, varsinkin pakkasella, mutta se, että heille kuuluisi tavanomainen toimeentulotuki, on kyllä ihan virheellinen tulkinta meidän perustuslaista. Totta kai mielellään annamme näille ihmisille myös matkalipun, jolla heidän kotiinpaluunsa helpottuu. Kun olin tämän kannan ottanut, astui esiin valtiosääntöoikeuden professori Lavapuro, joka kiisti käsitykseni ja väitti, sikäli kun Yle on häntä oikein referoinut, että meillä ei ole mitään perustetta asettaa laittomasti maassa olevia ihmisiä eri asemaan kuin täysin laillisesti maassa olevia ihmisiä. No, tämähän on aivan järjetön kanta. Totta kai meillä on kaikki perusteet näin tehdä. Ja tämä Lavapuron kanta ei todellakaan ole edes Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen kanta, joka eräässä tuoreessa tapauksessa, joka koski Hollantia, on nimenomaan todennut, että tämä linja, jota Hollannin nykylainsäädäntö ja jota itsekin edustan, on tietysti Euroopan ihmisoikeussopimuksen mukainen. Eduskunnan apulaisoikeusasiamieskään ei ole tästä eri mieltä, vaikka julkisuudessa on väärin väitetty, että hän olisi ottanut kantaa laittomasti maassa olevien oikeuteen toimeentulotukeen. Sitä hän ei ole tehnyt. Hänen viime joulukuinen ratkaisunsa koski laillisesti maassa olevia ulkomaalaisia. Hänen päätöksessään tuli esiin myös se, että jokaisen kohdalla pitää tehdä yksilöllinen harkinta, ja siitä minäkin olen samaa mieltä. Jos on vaikka tilanne, jossa tällaisen laittomasti maassa olevan hakijan lapsi on vaikka sairaalahoidossa, niin totta kai on oikein, että esimerkiksi siksi 2-3 viikoksi, mikä se tilanne on päällä, niin annetaan hänelle enemmän toimeentulotukea. Lavapuron kanta vaan osoittaa, että kun meillä tämä perusoikeusfundamentalismi on nyt näiden valtiosääntöoppineiden eräiden heistä linjana, niin sieltä tulee vaikka mitä ihmeellisimpiä tulkintoja. Ja olisikin hyvä, että tässä asiassa perustuslakivaliokunta tekisi tämän tulkinnan meidän perustuslaistamme täysin selväksi, joka minun mielestäni siis täysin selvä ainoa oikea tulkinta on se, että laittomasti maassa olevalla ei tietystikään ole samaa oikeutta tavanomaiseen toimeentulotukeen kuin niillä ihmisillä, jotka ovat Suomessa täysin laillisesti. Tämä tällä kertaa. Moi. Hyvä, Ben. Täysin samaa mieltä. Hei, kato Kimmo, mistä sä siihen hiivit? Kuulin, teillä puhutaan järjen ääntä. Okei, kuulit järjen ääntä ja päätit seurata sitä. Kyllä, samalla linjalla. Loistavaa. Sähän olet maan johtava ihmisoikeus- ja perusoikeusasiantuntija. No, niin ihmisoikeuskomiteasta alkaa. Joo, tosi. Lavapurosta ei tiedetty yhtään. Ei se ollut vielä oikeuksessa aloittanutkaan silloin. Et tosi hyvä, että saa tulta tukea näille järkeville ajatuksille. Hyvä. Kiitos.